No niin, miksi on tullut? Vauhti. Se tulee vauhdilla, jos millä tulee. Mistä niitä riittää? Ja jää ympyrää vaan. Me saadaan kattaa. Mä oon löytänyt flow-polun. Miksi nää jää väärää sun? Takasin tää. Makkurit mahassa jo. Ai niin, joo, hyvähän se on. Makkara mahassa jo. Niin. Nuotio jo pusti sammu. Hyvä Miksu! Anna mennä! Mä vähän oikasin. Mä ei kuultu lukkaa tuolla täällä. Väliä. Tässä kun turhaa soitellaan vaan. Niin. Pyöräilijöiden terroria. Niin. Siitä pitää ottaa heti itteensä, kun joku soittaa. Saata. Kiva lahti. Joo.
ja muutama pudotus. Jaha. Jaha, täältä tullaan. Moikkeli, moi.